Tervetuloa Kirjarovioon ja ensimmäistä kertaa Kirjarovion historiassa haastattelemme siis niin sanokseni ulkopuolista ihmistä. Minä ehätin maailmanlaajuisesta interwebistä Italian modernin kirjallisuuden dosentin ja kääntäjän Marja Härmänmaan Turun yliopistosta. Tervetuloa Kirjarovioon, Marja, ensimmäisenä ulkopuolisena ihmisenä. Kiitos. Onhan tämä nyt ihan hirveän suuri kunnia. Kaikkialla Euroopassa 1900-luvun alussa puhuttiin murroksesta, tekniikasta, kaupungeista, nopeudesta ja vanhojen rakenteiden hajoamisesta. Silti futurismi syntyi nimenomaan Italiassa, maassa, jolla oli valtava historiallinen painolasti, mutta suhteellisen myöhäinen modernisaatio. Jos ajatellaan Italiaa 1900-luvun alussa, niin millaisessa historiallisessa ja kulttuurillisessa tilanteessa futurismi ylipäätään syntyy? Ja miltä modernisaatio tuntui ja miten se vaikutti Italiassa juuri ensimmäistä maailmansotaa arjessa ja kulttuurissa, Marja? Niin Italiaan tämä modernisaatio tuli myöhemmin kuin muualle Eurooppaan, eli tämä teollinen vallankumous saapui myöhemmin, vasta 1800-luvun puolessa välissä. Ja siitä alkoi sitten tämä varsinainen modernisaatio, eli ensin tuli teollisuus, sitten tuli kaupungistuminen, sitten tuli yhteiskunnallinen murros, eli 1800-luku oli porvariston vuosisata ja siitä sitten 1800-luvun lopulla, 1900-luvun alussa alkoi kehittyä massayhteiskunta. Kiitos ennen kaikkea sille, että teollisuus oli luonut uuden yhteiskuntaluokan, teollisuustyöläiset ja työväenluokan, joka sitten alkoi myös pikkuhiljaa siitä 1900-luvun alussa vaatia niitä oikeuksiaan. Italiassa kyllä tämä modernisaatio tapahtui myöhemmin, mutta kyllä sielläkin päästiin hyvään vauhtiin 1800-luvun loppupuolella. Esimerkiksi ensimmäinen rautatie rakennettiin Italiaan jo 1839 ja se oli molempain Sisiliain kuningaskunnassa silloin, koska Italiahan yhdistyi kuningaskunnaksi vasta 1861. Niin tämä rautatie rakennettiin siis Napolista Porticiin ja se oli pitkä 7 kilometriä. Se myös, että sä kysyt, että miksi juuri Italiassa syntyi futurismi, kun siellä on tämä mieletön historia ja sen mielettömän historian taakka. No juuri tästä syystä, koska tämä valtava kulttuuriperinne ja valtava historia, pitkä historia, niin se oli hirveän suuri este sen maan modernisaatiolle ja uusille. Ja koska myös kirjallisuuden historia oli pitkä ja taidehistoria oli pitkä ja arkkitehtuurin historia pitkä, niin oli kauhean vaikeaa uudistaa sitä Italian kulttuurimaisemaa, koska se perinne oli niin vahva. Et mun mielestä se on erittäin loogista, että nimenomaisesti futurismi syntyi Italiassa eikä missään muualla. Mutta toisaalta tätä nyt pitää vielä tarkentaa, että kyllä se syntyi Italiassa, mutta se ei kuitenkaan syntynyt Italiassa, koska Marinetti julkaisi futurismin manifestin 1909 ranskalaisessa päivälehdessä Le Figarossa, jossa se julkaistiin tämän lehden ensisivulla. Käsittääkseni myös Espanjassa julkaistiin jonkin sortin futuristinen manifesti samoihin aikoihin, ehkä muutama vuotta aikaisemmin. Olenko aivan täysin väärässä? Sä oot täysin oikeassa, mutta mä en valitettavasti tätä espanjalaista futurismimanifestia tunne lainkaan, ja mä en tiedä, onko sillä mitään tekemistä tämän Marinettin vuoden 1909 manifestin kanssa. Eli koska siitä espanjalaisesta manifestista ei niinkään paljon puhuta, niin mä voisin kuvitella, että ne ovat aika erilaiset, mutta tämä toki pitää tarkistaa. Se on vaan jotenkin aina jäänyt sinne. Tulee silloin tällöin ilmi, että on ollut tämmöinen espanjalainenkin futurismin manifesti, mutta sillä ei ole välttämättä mitään tekemistä Marinettin manifestin kanssa. No, sä mainitsit tässä jo tämän Marinettin. Futurismi esitetään usein juuri tämän yhden miehen ja yhden manifestin liikkeenä, tai se ymmärretään ehkä sellaisena, mutta todellisuudessa kysymys oli kuitenkin laajemmasta kentästä, jossa oli sekä liittolaisia että vastustajia. Keitä ikään kuin avainpelaajia futurismin syntyhistoriaan liittyy ja oliko tällä kentällä kilpailua? Ketkä olivat
futurismin suurimpia kritisoijia myös tuon ajan Italiassa. Nämä avainhenkilöt, niin ne voidaan kilpistää yhteen nimeen. Filippo Tommaso Marinetti, italialaisen perheen Vesa, joka syntyi Egyptissä, Aleksandriassa, italialaisen isän ja äidin poikana. Isä oli siellä lakimiehenä ja yrittäjänä ja oli kaupan alalla koonnut itselleen huomattavan suuren omaisuuden. Tämän valtavan omaisuuden ansiosta niin Marinetti pystyi keskittymään taiteisiin. Ja tässä kävi vielä sitten valitettavasti sillä tavalla, että 1900-luvun alussa niin Marinettin isä, äiti ja veli kuoli. Ja hän oli ainoa, joka peri tämän omaisuuden, ja nämä kuoleman tapahtumat sattuivat vuoteen 1907 mennessä. Ja näin hän pystyi omistautumaan taiteille ja kirjallisuudelle ja pystyi siis alkamaan toimimaan taiteen mesenaattina myös. Eli se on jännä juttu, että tämä ensimmäinen manifesti, jonka Marinetti tosiaan julkaisi silloin 1909, niin se on kirjoitettu me-muodossa. Me haluamme laulaa suurkaupunkien elämästä ja vallankumouksista. Me haluamme ylistää sotaa, mutta hän kirjoitti sen yksin. Aivan yksin. Mutta tässä ei mennyt kauaakaan, kun sitten Marinetti sai, kiitos varmasti ennen kaikkea tämän valtavan omaisuutensa ansiosta, niin hän pystyi keräämään näitä muita, joita sä kutsut avainpelaajiksi, tähän omaan liikkeeseensä. Mutta tämä siis futurismi oli Marinettin perustama ja Marinettin ideoima. Hän pystyi tukemaan näitä taiteilijoita, niin kuinka ollakaan. Seuraavana vuonna 1910 julkaistiin Manifesto dei Pittori Futuristi, eli futurististen kuvataiteilijoiden manifesti, jossa oli suuret kuvataiteilijat, nuoret tosin, mutta silti erittäin merkittävät, ja varsinkin historia on paljastanut, kuinka erittäin merkittäviä he olivatkaan. Ja siellä oli taidemaalari Umberto Boccioni, maalari ja muusikko Luigi Russolo, joka myöhemmin sitten kehitti tämän futuristisen melutaiteen myös, latte dei rumori, ja futuristiset instrumentit, intona rumori, jotka olivat sellaisia laitteita, jotka keittivät melua, ja se oli hänen konserttinsa. Carlo Carrà ja Gino Severini. Tämän maalareiden manifestin jälkeen, joka siis julkaistiin 1910, niin seurasi kirjallisuuden tekninen manifesti vuonna 1912, ja senkin Marinetti kirjoitti yksin. Myöhemmin hän sai sinne kirjailijoita myös mukaansa, sellaiset kuin Corrado Govoni, Luciano Folgore muun muassa, mutta nämä Italian futuristiset kirjailijat ovat jääneet selkeästi kansainvälisellä näyttämöllä varjoon siitä syystä, että tämä kirjallisuuden taso nyt ei ollut todellakaan korkealaatuista ja näitä ei ole juurikaan käännetty, ei ainakaan suomennettu, ja tuskin Suomen kulttuuri siitä on hirveästi kärsinyt, vaikkei näitä nyt ei olekaan suomennettu, että se laatu todella on aika keskeneräistä. Ja sitten vielä hyvin tärkeä manifesti tuli vuonna 1914, ja se oli Antonio Santelian futuristisen arkkitehtuurin manifesti. Santelialta, joka kuoli ensimmäisessä maailmansodassa, niin ei jäänyt jäljelle yhtään rakennusta, mutta piirustuksia kyllä tästä futuristisesta arkkitehtuurista on jäänyt paljonkin. Että hän oli hyvin lahjakas kaveri, valitettavasti vaan elämä päättyi liian nopeasti. Ja viimeisenä voisin näistä ensimmäisestä avainhenkilöistä mainita kaksi kirjailijaa ja dramaturgia, Bruno Corra ja Emilio Settimelli. Ja näiden kanssa Marinetti laati futuristisen synteettisen teatterin manifestin vuonna 1915. Ja tämä oli tämä futurismin kultakausi, joka sitten päättyi siihen ensimmäiseen maailmansotaan. Näitä kilpailijoita ei juurikaan ollut. Eli siellä oli siis muun muassa tämmöinen erittäin
mielenkiintoinen kirjailija kuin Gian Pietro Luccini, joka syntyi 1867 ja kuoli ensimmäisen maailmansodan aattona 1914. Ja hän oli kirjailija ja runoilija, joka uudisti sekä runouden muotoa, eli vei eteenpäin tätä vapaata säettä, että myös runouden ideologiaa, eli hän kirjoitti tällaista yhteiskunnallisesti kantaa ottavaa runoutta, joka oli erittäin antiporvarillista ja erittäin antiakateemista. Ja tästä syystä Lucinia on pidetty tällaisena niin kuin siltana 1800- ja 1900-luvun avantgardien välillä. Hän oli yksinäinen pelimies ja hänellä ei ollut näitä tällaisia marinettirahoja, joilla hän olisi voinut edistää itseään ja omaa taidettaan. Mutta se, että Marinetti kuitenkin tunnusti Lucinin arvon, niin on muun muassa se tosiasia, että hän julkaisi vuonna 1909, siis Marinetti, jolla oli myös oma kirjakustantamo nimeltä Poesia, niin julkaisi Lucinin pääteoksen, jonka nimi on Revolverate. Julkaisi sen 1909 ja kirjoitti siihen itse myös esipuheen. Eli hän kyllä tunnusti Lucinin merkityksen, mutta Lucini ei koskaan liittynyt Marinettin futuristeihin. Mutta häntä voisi pitää tällaisena potentiaalisena kilpailijana, mutta eihän niitä todellakaan ollut, koska ei Italiassa ollut tällaista radikaalia avantgardea. Ja kritiikkiä voi tarvata, että siis Italia, ja tosiaan palataan taas siihen, että sillä oli valtava historia ja valtavan pitkä kulttuuri ja valtavan pitkä taidehistoria ja kirjallisuuden historia. Ja erittäin konservatiivinen maa edelleen, erittäin konservatiivinen maa verrattuna esimerkiksi Pohjoismaihin. Niin totta kai siis nämä ihmiset, jotka siellä olivat taide- ja kulttuurielämässä niin kuin vallankahvassa, niin voit vain ajatella, että ne olivat pääsääntöisesti erittäin konservatiivisia ja akateemisia. Niin eihän siitä mitään muuta tullut kuin kritiikkiä Marinettia ja tätä äärimmäisen radikaalia manifestia vastaan. Eli sitä käytännöllisesti katsoen nämä akateemiset ja perinteiset kriitikot, ne pitivät sitä niin kuin provosointina, koska se oli heidän mielestään antiklassinen tai antiklassistinen, sitähän se toki oli, ja myös estetiikan vastainen. Ja sen lisäksi taidehistoriat, jotka olivat niin kuin jossain vaiheessa jopa kenties ylistäneet Italian symbolismia ja ennen kaikkea divisionismia, niin katsoivat, että tämä futuristinen taide, niin siinä ei ole mitään symbolisia arvoja, eikä siinä ole mitään henkevyyttä, että tämä vauhdin ja dynaamisen ja teknologian korostaminen niin olivat heidän mukaan täysin ristiriidassa tämmöisen sisäisen tutkiskelun kanssa, joka oli ollut symbolismille ja divisionismille keskeistä ja joita nämä taidehistorioitsijat sitten olivat niin kuin arvostaneet ihan eri tavalla. Ja sitten lopulta oli tietysti nämä liberaalit ja maltilliset intellektuellit ja ajattelijat, jotka myös tuomitsivat futurismin, koska he pitivät tätä manifestia aivan liian aggressiivisena. Entä sitten futuristisen liikkeen sisällä? Oliko siellä paljon kritiikkiä ja mikäli sellaista syntyi, niin millaisiin asioihin se liikkeen sisällä sitten kohdistui? Tässä vaiheessa ennen ensimmäistä maailmansotaa niin nämä nuoret rahattomat taiteilijat niin eivät ne juurikaan kritisoineet Marinettia, koska kuka sitä nyt sitä ruokkivaa kättä syö. Tästä kritiikistä ja ristiriidoista niin sitten meidän täytyy mennä ensimmäiseen maailmansotaan. Nimittäin sehän oli tämmöinen valtava vedenjakaja tässä futurismin historiassa ja ylipäätään eurooppalaisessa kulttuurielämässä ja varsinkin italialaisessa kulttuurielämässä siitä syystä, että tätä valtavaa kauheaa tragediaa, mikä tämä sota oli ollut, niin sitä seurasi monessa suhteessa ja monessa eri maassa paluujärjestykseen. Eli siihen päättyivät nämä niin kuin radikaalimmat avantgardistiset kokeilut. Ja sitten nämä nuoret taiteilijat
jotka olivat niin kuin Marinettin mukana seisseet joukoissa järjestyksessä ja hyväksyneet muun muassa tämmöiset järkyttävät huudot kuin, että sota maailman ainoa hygienia. Niin kun, ei se ollut enää mitään hygieniaa sen jälkeen, kun sä oot siellä juoksuhaudoissa taistellut välttämättä edes ymmärtämättä, mikä se syy on, minkä takia toisia tapetaan ja kaverit tulee tapetuiksi. Ja näistä esimerkiksi kuvaama on tämä Umberto Boccionin, joka on tämän niin kutsutun ensimmäisen, eli ennen ensimmäistä maailmansotaa olevan futurismin tärkein taidemaalari ja yksi koko futurismin ja 1900-luvun Italian tärkeimpiä taidemaalareita. Niin hän kirjoitti päiväkirjassaan siellä sotarintamalla, että tästä koettelemuksesta jäljelle jää vain taide. Mutta valitettavasti Boccioni kuoli myös tässä ensimmäisessä maailmansodassa. Ja sitten näistä muista tärkeistä taiteilijoista, niin tämä Carlo Carrà, joka oli ollut allekirjoittamassa tätä futurististen taidemaalareiden manifestia 1910, niin hän vaihtoi totaalisesti tyylisuuntaa ja ryhtyi metafyysikoksi, eli teki metafyysistä taidetta ensimmäisen maailmansodan jälkeen. Siinä missä futurismista aika pitkälti kaikki metafyysinen puuttuu täysin. No, siinä mielessä, mitä me ymmärretään metafyysisellä maalaustaiteella nykyään, eli sitä liikkumattomuutta ja sitä hiljaisuutta, niin kyllä sitä ei ollut futurismissa. Kun lukee futuristien tekstejä, niin niissä on valtavasti tällaista ruumiillista ja aistillista kieltä, nopeutta, melua ja liikettä. Onko futurismi sun mielestä, Maria, enemmän esteettinen kokemus kuin mikään varsinainen poliittinen ohjelma, jos saat kiinni tästä kysymyksestä? Ja totta kai siis se oli ennen kaikkea esteettinen kokemus ja se oli ennen kaikkea taidesuuntaus. Mutta toki siis siinä oli alusta saakka läsnä myös tämä yhteiskunnallinen ulottuvuus. Eli just jo tästä ensimmäisestä manifestista, niin siellä ylistetään tosiaan Euroopan pääkaupunkien kapinoivia massoja ja sitten tämä sota, jotka tästä tulee nyt ensimmäisenä mieleen tästä manifestista niin kuin yhteiskunnallisena kannanottona, mutta siellä puhutaan myös naisesta ja halutaan tuhota nainen, mutta se on monimutkainen kysymys. Marinetti arvosti naisia ja hän promovoi naisia myös tähän futurismiin taiteilijoina ja kehotti useampaan kertaan kirjeissään muun muassa tätä aviopuolisoa Benedetta Cappa Marinettia keskittymään enemmän taiteen tekemiseen, mutta minusta tuntuu, että Benedetta Cappa Marinetti se oli sekä runoilija, kirjailija että taidemaalari, mutta että hän ei ollut niin, toki oli kiinnostunut taiteen tekemisestä, mutta hänellä saattoi olla myös muita intressejä, jotka eivät liittyneet tai eivät olleet niin henkeviä ja eivät välttämättä liittyneet suoraan taiteen tekemiseen, mutta Marinetti häntä kovasti kannusti, että niistä naisen halveksunnasta, mitä tässä manifestissa puhutaan, niin siitä ei toki ollut kysymys. Mutta alusta saakka siinä oli yhteiskunnallinen ulottuvuus, mutta ensisijaisesti futurismi on taiteellinen liike. Onko sun mielestä, Maria, tunnistettavissa sellaista hetkeä, jolloin futurismi lakkaa olemasta avantgardea ja alkaa liikkua sit enemmän kohti poliittista liikettä, vaikka se ensisijaisesti olikin taiteellinen liike, tai ainakin kohti poliittista estetiikkaa? Onko tällaista ajankohtaa mahdollista näyttää historiasta? Joo, siis tämä on hyvin moniulotteinen ja monimutkainen kysymys, mutta mennään nyt ensin näihin faktoihin. Eli tosiaan se yhteiskunnallinen ulottuvuus oli aina läsnä, ja tämäkin oli, se on ihan loogista, että näin oli siitä syystä, että se parlamentarismi 1800-luvun lopussa niin oli hyvin nuori ilmiö. Ja näitä tämmöisiä erilaisia taiteilijoita, jotka sitten innostuivat myös politiikasta, niin näitä oli useita. Ja Italiasta voidaan jo tässä vaiheessa mainita tämän Gabriele D'Annunzion, joka monessa suhteessa oli sekä Marinettin että Mussolinin esikuva.
Mutta ja siis näin ollen, ja siis myös surrealisteilla on ollut, siis Ranskan surrealisteilla on ollut tällaista poliittista ovat tunteneet vetovoimaa politiikkaa kohtaan. Mutta faktat. Eli virallisesti futurismi politisoitui vuonna 1913, kun Marinetti julkaisi ensimmäisen poliittisen manifestinsa, Movimento Politico Futurista. 5 vuotta myöhemmin, 1918, perustettiin futuristinen poliittinen puolue. Sitten me aletaankin puhua fasismista, jos me menen tästä eteenpäin. Mennään ehdottomasti, koska usein nimenomaan siis futurismi ja fasismi niputetaan yhteen ainakin löyhästi. Miten historioitsijan näkökulmasta, niin mitkä on mielestäsi ne keskeisimmät erot sitten futurismin ja fasismin välillä? Siis futuristit olivat fasisteja. Marinetti ja pari muuta futurismia olivat Piazza San Sepolcrolla Milanossa vuonna 1919 perustamassa ensimmäistä fasistista liikettä Mussolinin kanssa. Ja tämmöinen kuuluisa italialainen historioitsija kuin Renzo De Felice, joka on valitettavasti nyt edes mennyt, mutta jättänyt jälkeensä metrikaupalla kirjallisuutta fasismista, niin on sanonut, että tämä ensimmäinen fasistinen liike niin peri futurismilta hyvin monta ideaa, joista yksi oli muun muassa tämä väkivallan käyttö poliittisena välineenä ja sitten tämmöinen yltiöpäinen nationalismi. Että nämä olisivat tulleet nimenomaan futuristeilta. Tämä perustettiin siis fasismi 1919 ja futuristit olivat mukana perustamassa sitä. Mutta tässä vaiheessa ei ollut kauhean selvää, ei myöskään Mussolinille itselleenkään, että mitä tässä nyt oikein ollaan tekemässä ja mihin ollaan menemässä. Mutta monet taantumukselliset ja konservatiiviset voimat Italiassa näkivät Mussolinissa kuitenkin potentiaa, joka saattaisi pelastaa Italian punaiselta vaaralta. Ja näin ollen he ryhtyivät, siis sieltä tulee tämmöistä teollisuusporvaristoa ja jopa katolilaisiakin tässä vaiheessa, niin ryhtyivät tukemaan Mussolinia. Vuonna 1922 perustettiin kansallinen fasistipuolue, niin tässä vaiheessa 3 vuoden aikana niin yli puolet tämän alkuperäisen fasistiliikkeen kannattajista oli vaihtunut. Eli sieltä oli suurin osa näistä radikaaleista elementeistä tässä vaiheessa liuennut pois. Ja tilalle oli tullut porvaristoa ja muita konservatiivisia elementtejä. Marinetti kuitenkin, joka myöskään ei ollut mikään tyhmä mies, niin tajusi kuitenkin, että parempi olla Mussolinin kaveri kuin olla häntä vastaan. Ja näin, kun Mussolini oli suorittanut tämän kuuluisan Rooman marssin 1922, niin pari vuotta tämän jälkeen Marinetti vuonna 1924 liittyi Partito Nazionale Fascistaan, eli kansalliseen fasistipuolueeseen. Ja näin ollen, ja tästä lähtien yhteistyö Marinettin ja Mussolinin välillä oli saumatonta. Arkistoista löytyy lukuisia lappuja, jotka Marinetti on kirjoittanut, ja ne menee näin, että Duce, devo parlarti FTM, eli Duce, minun on puhuttava sinulle, FTM, eli Filippo Tommaso Marinetti. Ja hän puhui siis suoraan Mussolinille ja sai aina nämä audienssit. Tässä kuitenkin niin täytyy tehdä pieni kompromissi. Ja se oli sellainen tämä Marinettin kompromissi, että vuonna 1929 Marinetti julkaisi teoksen Marinetti e il futurismo. Ja tässä teoksessa hän kirjoitti, että hän luopuu kaikesta politiikasta ja futurismi luopuu kaikesta politiikasta, että me keskitytään nyt vaan taiteeseen. Ja nämä sanat menee näin, luen suoraan. Futurismi on vain taiteellinen liike ja ideologinen liike. Se puuttuu poliittisiin taistoihin vain kansakunnan kannalta vaarallisina hetkinä. Fasismi toimii poliittisesti tällä meidän pyhällä niemimaallamme. Se vaatii, asettaa, kieltää. Futurismi taas toimii puhtaan fantasian äärettömässä valtakunnassa. Ja näin siinä kävi. Ne olivat fasisteja. Nämä tosiaan niin ensiksi ylistettiin sotaa ja sen jälkeen tultiin fasisteiksi. Marinetti suhtautui erittäin skeptisesti kansainväliseen politiikkaan. Hän oletti, että tämä ensimmäinen maailmansota
puhkea jossain vaiheessa, ja sitten kun se maailmansota puhkesi, koko futuristinen liike mobilisoitiin interventionistisiin kampanjoihin, eli näihin kampanjoihin, joilla yritettiin saada Italia liittymään ensimmäiseen maailmansotaan. Ja sodan jälkeen taas välittömästi Marinetti kirjoitti, että italialaisten on valmistauduttava seuraavaan taistoon, joka on väistämätön ja tulee pian tapahtumaan. Ja niinhän siinä kävi. Parikymmentä vuotta meni, niin tuli toinen maailmansota. Ja tällä sodan ylistämisellä, niin siis futuristinen ideologia oli myös tämmöinen niin kutsuttu rohkeuden koulu, jolla oli tarkoitus karaista ja tehdä italialaisista rohkeita sotilaskansalaisia. Niin tämän takia me ylistetään nyt sitä sotaa. Et se ei ole mikään kauhea kokemus, että se on hieno kokemus, se on Neron punainen loma, kuten hän jossain vaiheessa sitä myös kutsui. Entä sitten Julius Evola? Hänet liitetään usein fasistiseen ajatteluun, mutta hän suhtautui kuitenkin melko nihkeästi moderniin aikaan ja futurismiin ylipäätään, vaikka aloittikin siis futuristina ja dadaistina, niin miten Evola ja hänen ajattelunsa sitten asettuu tämän aikakauden kenttään 1900-luvun alkuun? Joo. Julius Evola niin oli tämmöinen esoteerikko ja kiinnostunut aasialaisista ideoista ja ideologioista ja uskonnoista, kuten esimerkiksi buddhismista. Ja Evolalla, häntä kutsutaan radikaaliksi konservatiiviksi. Evola ei ollut koskaan fasistipuolueen jäsen. Ja kuulemma tästä syystä hän ei sitten päässyt Neuvostoliiton rintamalle taistelemaan toisen maailmansodan aikana. Tällä Evolalla oli tällainen idea tällaisesta valistuneesta aristokratiasta, valistuneesta henkien aristokratiasta, jonka olisi pitänyt johtaa yhteiskuntaa. Eli ensinnäkin hän oli hyvin hengellinen ja toiseksi hän oli hyvin hierarkkinen. Ja tässä mielessä niin hän muun muassa tuomitsi fasismin, koska hän piti sitä liian kollektiivisena ja liian sitoutuneena massayhteiskuntaan, eikä lainkaan aristokraattisena. Ja samoin hän tuomitsi tämän modernin nationalismin kuin myös rasismin, modernin rasismin, koska hän piti niitä liian materialistisina ja varsinkin tätä kansallissosialismin rasismia liian biologisena. Sen sijaan hän haaveili tällaisesta nationalismista, joka olisi perustunut henkevyydelle ja henkisyydelle, ja sama juttu myös, että rotu oli hänen käsityksensä mukaan pikemminkin henkinen käsite kuin biologinen, kun oli esimerkiksi kansallissosialismissa ja sitten myöhemmin myös Italiassa. Ja tästä syystä Evola, vaikka hän oli rasisti, niin häntä ei otettu mukaan 1938, kun kirjoitettiin kun Italian valtio julkaisi tämän rotumanifestin, jossa siis ilmoitettiin vihdoin, että on olemassa muita rotuja ja italialaiset ovat arjalaisia ja juutalaiset eivät ole arjalaisia. Eli siitä tuli myös sitten niin kuin antisemitismin manifesti. Evola oli tiukassa yhteistyössä kuitenkin fasismivaltion kanssa ja osallistui kaiken maailman kulttuuridebatteihin, keskusteluihin ja kirjoitteli aiheista fasistisesta politiikasta paljon, niin suvaitsevaan sävyyn kuitenkin, että hänen tekstejään julkaistiin ja häntä arvostettiin, mutta ennen kaikkea niin Evolan merkitys nousi vuoden 1945 jälkeen, niin hänestä tuli keskeinen hahmo radikaalille äärioikeistolle, eli esimerkiksi nämä ajatukset tällaisesta elitistisestä vähemmistöstä, jonka tehtävänä on johtaa kansakuntaa ja maata, niin se on siis Evolalta peräisin tämä ajatus, ja tämä ensimmäisenä sen peri MSI, eli Movimento Sociale Italiano, joka oli täysin uusfasistinen puolue, joka perustettiin
heti toisen maailmansodan jälkeen. En käsitä, miten se on ollut mahdollista, mutta näin on käynyt. Ja tästä puolueesta sitten muun muassa on tämä Giorgia Meloni ponkaissut itselleen sen poliittisen uran. Sen lisäksi Evola oli hyvin tärkeä Ordine Nuovolle, uusfasistinen terroristijärjestö, kielletty, ja sitten Avanguardia Nazionale, eli kansallinen Avanguardia, joka oli toinen uusfasistinen terroristijärjestö. Ja näissä kaikissa, ja ennen kaikkea MSI:ssä, niin erityisesti tämmöinen poliitikko kuin Pino Rauti, joka syntyi 1926 ja kuoli 2012, niin häntä pidetään yhtenä Evolan ajatusten suurena tai merkittävänä perillisenä ja jatkajana. Mutta siis todellakin, niin siis vasta tässä toisen maailmansodan jälkeisessä uusfasismissa ja toisen maailmansodan jälkeisessä postfasismissa niin on tämän Evolan ajatukset on ollut paljon tärkeämpiä ja merkityksellisempiä kuin mitä ne oli siinä niin kutsutussa Mussolinin historiallisessa fasismissa. No mennään ajattelijoista hieman arkisempaan rajapintaan. Jos futurismi oli modernin huumaa, niin millaisena fasismi koettiin sitten arjessa Italiassa 20- ja 30-luvuilla ennen toista maailmansotaa ja ylipäätään jos ajatellaan eurooppalaista tilannetta ja Euroopassa laajenevaa totalitarismia, niin millaisena fasismi näyttäytyi tavan kansalaiselle Italiassa? Mussolini suoritti sen Rooman marssin 22. Kuningas Victor Emmanuel III kutsui hänet muodostamaan hallituksen siinä kaoottisessa tilanteessa. Siis ensimmäisen maailmansodan jälkeen Italia oli täydellisessä kaauksessa. Eli tämä sota, jonka Italia voitti, niin oli lopulta pettymys, koska Italia ei saanutkaan niitä alueita siellä Dalmatian rannikolla muun muassa, joita sille oli luvattu. Ja tässä kävi ilmeisesti näin, että Kansainliitto piti kokouksen, jossa päätettiin näistä alueista, ja Italia saapui kansalliselle tyylilleen tähän kokoukseen myöhässä, jolloin kaikki päätökset oli jo tehty. Eli siis siellä oli niin kuin nämä sotaveteraanit, jotka oli selvinneet hengissä tästä helvetistä, niin olivat mailla suuntaa ja pettymyksen vallassa. Ja sitten todella tämä suuri punainen vaara, josta tärkein ajattelija on Antonio Gramsci, eli kommunismin nousu, niin se oli todellinen vaara, koska maa oli köyhä ja siellä oli opittu kapinoimaan just tämän teollisuuden ja kaupungin teollistumisten myötä, niin se oli myös sisäisesti erittäin repaleinen tämä maa. Silloin kun Mussolini parlamentaarisesti nousi valtaan, niin ei kukaan vielä, tuskin Mussolini itsekään, koska siis sitä kanssa on turha naureskella. Se oli erittäin älykäs ihminen, voidaan olla eri mieltä hänen ajatustensa kanssa, mutta hänen älykkyyttään ei voi kiistää. Niin 22 nousi valtaan, niin Italiassa vallitsi parlamentarismi. Eduskunnassa oli edustettuina kaikki tarpeeksi ääniä saaneet puolueet. Ja Mussolini oli pääministeri siinä, missä kuka tahansa oli. Mutta sitten vuonna 1925 tapahtui jotain mullistavaa. Delitto Matteotti tai Matteotti rikos. Nimittäin yksi kaunis päivä, niin yksi sosialistien kansanedustaja Giacomo Matteotti löydettiin murhattuna autossa. Ja tästä seurasi valtava poliittinen kriisi, koska kaikki puolueet syyttivät fasisteja ja Mussolinia tästä murhasta. Ja tänä päivänä ei olla varmoja siitä, kuka murhasi Matteottin. Ja jos ne olivat fasistit, jotka hänet oli murhanneet, niin oliko päätös tullut Mussolinilta? Tämä on edelleen musta aukko historiassa, joka tuskin koskaan selviää. Ja tämä poliittinen kriisi, niin se kesti vuoden verran. Ja Mussolini mietti, että mitä ihmettä tässä nyt pitäisi tehdä. Ja lopulta hän teki 1926 alussa tämän radikaalin päätöksen, että hän ilmoittautui
olevansa vastuussa Matteottin murhasta ja samalla hän ilmoitti, että Italiassa alkaa nyt diktatuuri. Ja tämä diktatuurin aloittaminen silloin 1926 niin tarkoitti sitten totta kai muiden puolueiden kieltämistä ja niiden julkaisujen lopettamista, kuten esimerkiksi sanomalehdet ja tällaiset. Perustettiin valtion poliisi Ovra, jolle tämä Saksan Gestapo, joka oli Saksan Gestapolle sitten esikuva. Eli tässä alkaa sitten niin kuin vasta kehittyä tämä fasistinen valtio vuoden 1926 jälkeen. 1929 Mussolini sopi Lateraanisopimuksen Paavi Pius 11 kanssa, ja tätä pidetään yhtenä hänen merkittävimmistä diplomaattisista vedoistaan, koska tällä tavalla sopimalla tämän Lateraanisopimuksen Paavin kanssa, jossa Italian valtio tunnusti Vatikaanin suvereeniuden ja Paavin vallan Vatikaanin sisällä, ja vastaavasti Paavi tunnusti Italian valtion olemassaolon, kuningaskunta perustettu 1861, kirkko ja katoliset vasta tunnustivat sen olemassaolon 1929. Katoliset, jos ne eivät ainakaan nyt siirtyneet kannattamaan fasismia ja Mussolinia, niin ainakin ne hyväksyivät hänen olemassaolonsa. No sitten Renzo de Felicen jaottelua noudattaen, niin 30-luvulla, sanotaan nyt vuonna 1931, niin alkoi sitten kehittyä Italiasta totalitaristinen valtio pikkuhiljaa. Ja tämä sitten huipentui siinä 30-luvun lopussa. Ja se, että Italiasta tuli totalitaristinen valtio, niin se tarkoitti sitä, että diktatuuri oli jo syntynyt ajat sitten, mutta nyt valtio oli läsnä kaikkialla ja kaikkien tuli integroitua tähän systeemiin tavalla tai toisella. Ja esimerkiksi tässä kehitettiin tätä sosiaalipolitiikkaa, jossa oli paljon hyvääkin, kuten esimerkiksi terveydenhuoltoa järjestettiin ja varattomille lapsille kesäviettopaikkoja ja muuta kaikkea. Mutta se tarkoitti myös sitä, että nämä lapset alle kouluikäisenä niin kuuluivat johonkin fasistiseen järjestöön. Ja sillä tavalla ne kuuluivat fasistiseen järjestöön aina siihen saakka, kunnes niistä tuli opiskelijoita yliopistossa tai siirtyivät työelämään, niin sitten oli totta kai eri työelämässäkin eri näitä fasistisia järjestöjä. Eli kukaan ei tätä kehitystä siis voinut tietenkään tietää ja nähdä silloin vuonna 1922, kun Mussolini nousi valtaan, mutta näin siinä kävi. Jos siirrytään politiikasta taiteeseen, niin miten Mussolinin Italia suhtautui taiteilijoihin ja kirjailijoihin? Oliko futuristeilla ja muilla kulttuurihahmoilla aidosti tilaa vai alistuiko kulttuuri nopeasti valtiolliseksi työkaluksi Mussolinin Italiassa? Ei ikinä alistunut miksikään valtiolliseksi työkaluksi. Ja tästäkin kiitos kuuluu Mussolinille. Voidaan kertakaikkisesti unohtaa joku Saksan taidepolitiikka, kun me puhutaan fasistisesta Italiasta. Niin tämä hassu juttu oli, että silloin kun Mussolini nousi valtaan 1922, ja sitten varsinkin sen jälkeen, kun diktatuuri oli julistettu 1926, niin tämä taidekenttä, joka oli erittäin hajanainen, niin siellä oli paljon tahoja ja henkilöitä, jotka vaativat Mussolinilta valtiontaidetta, että joku julistettaisiin valtiontaiteeksi. Ja Marinetti totta kai oli sitä mieltä, että futurismi on valtiontaidetta, koska futuristit olivat olleet perustamassa fasismia. Ja fasismi ajoi futurismin arvoja, eli tätä modernisaatiota ja nationalismia. Mutta he eivät suinkaan olleet yksin. Sitten yksi merkittävä tekijä tässä taidekentässä oli tämä Mussolinin entinen rakastajatar, ja koko 1920-luvun tämä nainen toimi Mussolinin haamukirjoittajana. Hänen nimensä oli Margherita Grassini Sarfatti. Hän oli juutalainen. Ja Margherita oli perustanut oman taidesuuntauksen nimeltään Il Novecento, eli 1900-luku.
johon hän oli kerännyt semmoisen valtavan määrän modernistisia taiteilijoita. Ja se oli hyvin eklektinen Sarfatin taidesuuntaus, mutta hänen tarkoituskaan ei ollut varsinaisesti sanella mitään taiteen muotokieltä näille taiteilijoille, vaan yksinkertaisesti hän halusi johtaa taide-elämää. Mutta samaan aikaan siis futurismi myös se muuttui, tämä futurismin rakenne totaalisesti sen ensimmäisen maailmansodan jälkeen, koska myös siis ennen ensimmäistä maailmansotaa tämä ensimmäinen futurismi oli ollut lahjakkaiden ja kansainvälisesti tunnustettujen taiteilijoiden korkeatasoinen liike, niin ensimmäisen maailmansodan jälkeen Marinetti kanssa ryhtyi rekrytoimaan tolkuttomat määrät nuoria, keskinkertaisia, jopa heikkoja taiteilijoita ympärilleen. Että nyt ei ollut enää kysymys taiteen tasosta, vaan määrästä. Eli tämä niin kutsuttu ensimmäisen maailmansodan jälkeinen toinen futurismi, niin siinä oli satoja taiteilijoita. Ja historia muistaa näistä vain muutaman tapauksen, kuten esimerkiksi Fillia, taidemaalari, tai Gerardo Dottori, toinen taidemaalari, että siellä ei ollut lainkaan tämä taso ei ollut mitenkään sama kuin mitä se oli ollut siinä ensimmäisessä futurismissa. Eli koko 1920-luvun niin väännettiin peistä siitä, että kenestä voi tulla fasismin virallinen taide ja tosiaan monet eri tahot sitä halusivat. Mä olen kirjoittanut tästä jutunkin, jossa olen dokumentoinut näiden futuristien kirjoitukset siitä, kuinka he olisivat niin hyviä tässä valtion taiteen asemassa. Ja tämä polemiikki jatkui koko 1930-luvun myös aina toiseen maailmansotaan saakka. Vaan mitä teki Mussolini? Se kiersi ja kaarsi kautta rantain. Se ei koskaan halunnut ketään julistettavan, yhtäkään taidesuuntaa julistettavan fasistiseksi viralliseksi taiteeksi. Yhtäältä se sanoi, että hän ei ole kykenevä päättämään, kuka voisi tai mikä taidesuuntaus voisi olla fasismin virallinen taide. Ja toisaalta se sanoi myös näin, että mikä tahansa taide, jota tehdään fasistisessa Italiassa, on fasistista. Jossain vaiheessa 30-luvulla tämä ote sikäli tiukkeni, että näissä valtion taidenäyttelyissä esiintyvien taiteilijoiden piti kuulua fasistiseen taiteilijoiden ammattiliittoon. Mutta sitäkin katsottiin niin kuin aika paljon läpi sormien, koska kuten edelleen, niin Italiassa ei hirveän hyvin tämä julkinen hallinto toimi. Eli että se ei ollut koskaan sillä tavalla tiukkaa tämä taidepolitiikka. Maria, miksi futurismi kiinnostaa tai miksi sen pitäisi kiinnostaa ja herättää vielä nykyäänkin niin voimakkaita reaktioita, vaikka varsinainen liike ajallisesti olikin melko lyhyt? No siis jos se kiinnostaa ja herättää reaktioita, niin mä oon siitä vaan tyytyväinen. Mutta en tiedä, onko näin. Eihän se nyt kuule ollut järin lyhyt. Siis se alkoi 1909 ja se päättyi Marinettin kuolemaan 1944. Eli kyllähän siinä on 30 vuotta. Tämä ei ole hirveästi varmaan julkisessa tiedossa, koska näitä Marinettin kirjoituksiakin ei valitettavasti ole käännetty. Täytyy ryhtyä kääntämään niitä suomeksi enemmänkin. Mutta siis se Marinettin äärimmäisen terävä ja skeptinen suhtautuminen, tai siis sanotaan, että terävä näköisyys ja skeptinen suhtautuminen tähän kansainväliseen politiikkaan. Eli että siis pysyvä rauha on mahdoton. Ja kyllähän me nyt nähdään tänään, tässä ja nyt herran vuonna 2026, että se on mahdoton pysyvä rauha. Ja tämän takia siis valitettavasti Marinetti sanoi, että ihmisten pitää valmistautua sotaan. Minä taas olen pasifisti, mä olen täysin eri mieltä, mutta hän oli siinä oikeassa. Siis tämä liike ja dynamiikka, mitkä futurismi toi mukaan kuvataiteeseen ja veistoksiin, niin varmasti on vaikutteita nykytaiteilijoissa ja varmaan jossain sarjakuvissa ja tällä tavalla
vielä enemmänkin vaikutteita futurismista, mutta ennen kaikkea Marinettin tapa uudistaa runokieltä. Nimittäin hän käytti tämmöisiä onomatopoeettisia sanoja, esimerkiksi auto ajaa prr, prr, niin ei tarvitse niin kuin alkaa kertoa, miltä kuulostaa, kun auto ajaa. Sitten se, mikä oli ehkä näistä mun mielestä merkittävin näistä hänen uudistuksistaan tässä runokielessä, niin oli matemaattisten symbolien käyttö. Ja kuka enää kirjoittaa tekstiviestejä käyttämättä koskaan matemaattisia symboleja? Eli koska Marinettin mukaan maailma kulkee eteenpäin hirveän nopeasti, ei ole aikaa juurikaan tehdä enää mitään, kun hän istuu autonsa, joka ajaa 40 kilometriä tunnissa, niin siinä oli sitä vauhdin huumaa, niin täytyy osata syntetisoida. Ja näin myös, niin siis tämä runouden kieli, niin siinä käytetään näitä matemaattisia symboleja sen takia, että se teksti on paljon lyhkäisempää, ihan niin kuin me tehdään nyt näissä meidän tekstiviesteissä. Tämä on mun mielestä ehkä se nerokkain uudistus, ainakin koskien runouden kieltä. Mutta tosiaan, jos vielä herättää kiinnostusta ja tunteita futurismi, niin se on vain hyvä asia. Mutta pakkohan meidän on herranen aika myöntää, että se on yksi näistä historiallisista avantgardisista liikkeistä. Kubismi, surrealismi, dadaismi ja futurismi.